Se näyttää suurin piirtein tämän näköiseltä joukkueelta. Jollakin aika paljon isompiakin joukkueita, mutta tässä on ehkä ne roolipelaajat nostettu nyt tähän näin. Siellä tehdään sitä SAP-applikaation kehittämistä. Tehdään sen jälkeen pienkehitystä, AMSia, infrastruktuuri pitää olla kunnossa, palveluhallinta pitää olla kunnossa. Me ollaan opittu viime vuosina, että maasertaväki pitää olla kunnossa. Ennen kuin näitä edes päästään tekemään, pitää vaatimuksia hallita. Ehkä niitä liiketoiminnan prosessejakin pitäisi kehittää, ettei ollutkaan se ihan se pelkkä järjestelmän käyttöönotto, se perusidea, vaikka niitä liiketoiminnan prosessien kehittäminen. Ja jossain määrin pitää ehkä projektihallintaakin tehdä, kun vielä näitä asioita. Tämä kuva voidaan jakaa oikeastaan kahtia. Täällä tämä pilvi kuvaa tätä osiota. Tuotteistetut palvelut. Aika harva meistä ei enää yksin rakentaa mitään ERP-järjestelmää, vaan käyttää siihen ammattilaisia. Sanon, että tämä pilvijoukkue on ehkä se ammattilaisjoukkue tässä. Sitten on tämä puhekuplan puoli. Tämä on se puhuva joukkue tai ehkä selittelevä joukkue tai miksi sitä voisi kuvatakaan, mutta me tässä hybridissä me kuvataan tällä puhekuplalla sitä, että siellä pitää koko ajan puhua aktiivisesti se liiketoiminnan kanssa. Ja siellä on tämä puhekuplajoukkue. Se on tämä puoli. Ja aika pitkälti teidän omalla vastuulla. Miten ammattimaisesti te tätä hoidatte? Se hyvin pitkälti ratkaisee sen, että miten tämä joukkue toimii ja miten hyviä tuloksia tulee. Mä sanoin, että sellainen yleinen lopputulos on tämä, että tämä sininen puoli, tämä on kunnossa ja tämä pelittää. Tämä on ehkä pikkasen kysymysmerkki tämä toinen puoli. Sillä on vielä aika paljon tehtävissä toimintamalleissa, menetelmissä, koulutuksissa, joskus ehkä jopa asenteessakin. Siinä liiketoimintalähtöisyydessä. Ollaanko me aidosti liiketoimintalähtöisiä liikestä? Tässä on tämä hybridin peruskuva. Pilvi ja puhekuva. Tämä hybridin perusidea on, että nämä kaksi asiaa yhdistetään toisiinsa. Että tämä kokonaisuus on ammattimainen. Tässä on sama asia vähän toisella tavalla piirretty. Täällä on se homma toinen. Täällä tavoitteena tehokkuus. Kuultiin äsken, miten rakennetaan pilvipalveluita ja niin edespäin. Niiden tavoitteena on se, että tehdään entistä tehokkaammin niitä asioita. Tänä päivänä lisää kapasiteettia saadaan ihan muutamissa minuuteissa. Mutta se kysymys, että kauanko menee siihen päätöksentekoon, että otetaan lisää kapasiteettia, niin siihen helposti voi mennä päiviä tai viikkoja, vai joskus mennä kuukausia. Silloin ei puhuta palvelun tehokkuudesta, vaan puhutaan siitä, että miten hyvin tämä täällä toimii. Miten hyvin toimii päätöksenteko, johtaminen, hallinnointi, tarpeiden kartoittaminen, niin edespäin, tämän tyyppinen asia. Ja kun nämä kaksi asiaa yhdistetään toisiinsa, niin päästään ihan erilaiseen nopeuteen. Päästään semmoiseen nopeuteen,